Pahin tässä on se äijä, et en mä oikeesti haluis tehdä tätä sulle. Musta tuntuu, että sä oot ihan hyvä poika, sä oot ihan kiva kiltti poika. Ja tälleen sä jouduit ehkä vähän nihkeeseen tilanteeseen. Ehkä mä olin sulle liian ilkeä. Oliks mä sulle liian ilkeä? En mä tiedä. Mut kyllä sä tiedät mitä nyt tapahtuu, ei tässä voi mitään muuta. Äijä mä kuulen sun sydämen äänen. Oot sä valmis tähän? Somali swintrossa niin kuin meitsin, lähiössä videolla niin kuin meitsin. Drillibiitti ihan niin kuin meitsin. Mä hiffaan, sä haluut olla pikku meitsi. Miks alat biiffaa sun sankarinka? Sulla oli tulevaisuus, joka oli valossa. Miks sä reppaat koivukylää, kun sä oot porvari poika omakotitalosta? Toki rauta meille tätä paskaa läppää. Miks sä lellipentu kerrostalo eessä oot leikkii rankkaa jätkää, häh? Kumpi meistä larppaa gangstää? Kaikki tietää, et näin on ne jävät, jota normisti sun kanssa Vantaalla nähdään. Ja ne ei muuta sitä faktaa, et kun me nähtiin sä pelkäsit alkaa battlää. Tai mulla muka väpätti, tota mä en ihan muista. Miks mä tarvisin tikapuita? Sun kropa iso osa on sun pullaposket, eikä sulla oo mitään lihaa luissa. Jos tuu Vantaalle kelasit sä yökkää. Itse ajattelin räpeille syödä sut pois vaan. Koska sä oot vääräs, mä en oo mun faija. Mä en vois lyödä mun poikaa, kun sä dissaat mun flowta. On rehellinen äijä, sä rakastat massaa. Näin sun temmojen jatkoilla räppäsit mulle mun laineja sanasta sanaa. Jep, mulla on muijii stadis, mut Vantaalla on näköjään mun suurin fani. Kun diplomaatti putos tuli DM nuolee mun perse, kun se oli ollut pihalla vasta tunnin pari. Äijä mä oon nähnyt sut kolmesti. Keut moni paljon, et sun feissi repee. Puhut aina siitä paljon arvostat meitsiä ja mitä mä oon tehnyt tän game eteen. Vastaus kesti kun kelasin, et battlätään sit kun me nähdään ja se hoidetaan tälleen. Sä puhut niin paljon, luulin että sus oli sen verran oikeeta MC. Kun mä näin sut, niin jävä rupes vaihteeksi nuolee mun pyllyy ja alkaa vaan pillittää. Sanoit sanasta sanaa, et battleissa et uskaltais lähtee haastamaan ikinä. Mitä vittuu tää on, et sä puottele nimiä ja on noin heikko ja hatara. Oon mäkin dissannut jengi sun iäs, mutta ero on se, että masa seisoo se takana. Ja huuhkis kyllä edelleen tarvii treeniä, ala vähän harkitsee niit. Oli maailman paskin kertsi, ei auttanut valkata valmista meemiä. Sun läpät oli paskaa, epäpudotti ne varmaan sun toisesta päästä. Ja Lukas, on voit sä vastaa, eiks ei kukaan oo kuullut sun oikeeta ääntä. Tehdään painotus kuulostaa urpolta, niinku esiteini ennen äänen murrosta. Mä näin Insta sun wacky story, miks sä madalat ääntäs tohon räppirooliin?